Hyvää lauantai-päivää teille kaikille ja tervetuloa tähän seminaariin, että onko tämä nyt sitten lopun alkua vai alun loppua. Se ehkä selviää tämän päivän aikana. Me ollaan hyvin iloisia siitä, että pastori Markku Kumpula tuolta Pohjanmaalta niin on tullut tänne etelän maille ja tulee meille jakamaan kaikkea sitä ymmärrystä, mitä hän on Jumalan sanasta saanut näihin lopun aikoihin liittyen. En tiedä, onko se pelkästään nyt lopun aikoihin, vaan olkoon se sitten alun loppua tai lopun alkua, mutta kaikkea siihen. Ja nyt meidän rukouksemme on se, että Jumalan läsnäolo saa olla täällä vahvasti meidän keskellämme sillä tavalla, että me ei saada vaan tietoa ja tiedon murusia sieltä ja täältä, vaan että se saa tulla meille ilmestyksen omaisena, mitä Jumala haluaa avata meidän ymmärrystämme niin, että me saamme sen viisauden ja ilmestyksen hengen, että me voimme ymmärtää hengessämme asioita ehkä hieman johonkin syvempään sitten, mitä tähän mennessä meillä on ollut ymmärrystä. Eli olette kaikki tervetulleita tänne ja pastori Markku Kumpula on tervetullut tänne. Minulla on ilo nähdä häntä pitkästä aikaa. Meillä oli aika paljonkin ollut aikanaan yhteyksiä, kun oli seurakuntien yhteys ry näitä päiviä oli ja Markku oli Ylivieskassa siellä City-seurakunnan pastorina ja siihen aikaan. Ja ihan näkykonferensseista lähtien niin näitä yhteyksiä on ollut. Ja tänä päivänä hän on Vapaakirkon pastorina siellä Ylivieskassa. Eikö se niin ollut? Joo, se on vain uusi nimi, Vapaa-seurakunta. Joo, rukoillaan tähän alkuun ja meillä ei ole nyt mitään musiikkia. Ei me tarvita musiikkia nyt tässä, koska me voidaan keskittyä nyt siihen opetukselliseen sisältöön, mitä Pyhä Henki haluaa tänään puhua meidän kanssamme ja olkoon meidän sydämen silmät avattuja Jeesuksen nimessä. Isä, kiitos siitä, että sinä olet täällä tänään meidän keskellämme Pyhän Henkesi kautta. Kiitos, että meillä Jeesuksen ansion tähden meillä on aina avoin pääsy sinun eteesi ja me saamme tulla sinun eteesi ja kiittää sinua ja ylistää sinun suurta nimeäsi. Kiitos siitä, että sinä puhut sanasi kautta ja avaat meidän ymmärrystämme sillä tavalla, että me saamme sitä ilmestystä, mitä sä haluat välittää meille tänään palvelijasi kautta. Kiitos Isä siitä, että sä oot tänään täällä meidän keskellämme. Kiitos siitä, että annat meille keskittymiskykyä ja annat avointa sydäntä kuunnella, ottaa vastaan sitä, mitä sä haluat puhua meille. Kiitos, että sä siunaat meitä, jotka ollaan täällä ja niitä, jotka mahdollisesti sitten netin kautta tätä seuraavat nyt tai myöhemmässä vaiheessa. Kiitos, että me saamme olla sinun käsissä ja antautuneina sinulle. Kiitos Isä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja eiköhän me toivoteta Markku oikein lämpimästi tervetulleeksi. Tervetuloa, ole hyvä. Kiitoksia Seppo, tervetuloa sanoista. Ihan mukava ja mielenkiintoista tulla tänne. Me on Sepon kanssa tunnettu noin 25 vuotta. Aina silloin tällöin nähty, varsinkin silloin alkuvaiheessa enemmän ja nyt sitten vähemmän. Mukava nähdä, että tänne on näin mukavasti tullut porukkaa tähän seminaariin, jolla on hyvin mielenkiintoinen nimi. Lopun alkua vai alun loppua? Pelottaako tulevaisuus, mihin uskoa, kenen voi luottaa? No, minä heti alussa paljastan teille, että minä en ole mikään lopun ajan ekspertti. Oikeastaan minun pointtini on tarjota teille sellainen kokonaisnäkemys Raamatusta ja tästä Jumalan valtakunnan asiasta, ja tämä lopun ajan kuviot kuuluu yhtenä osana sitten siihen. Tämä on se minun pääpointti, ja mä uskon, että tämän vuoksi Seppokin minut kutsui sitten tänne. Eli kuinka moni on lukassut tuo minun kirjan, mitä tuossakin on myytävänä? Heilatapa vaikka kättäsi, jos olet lukenut. Okei, muutama osen lukenut, hyvä. Hyvä, että olet lukenut, mutta minä en kuitenkaan referoi tässä tätä kirjaa nyt suoraan. Tuossa minun kirjassahan näkökulma on Abrahamin neljässä lupauksessa, tai niissä lupauksissa, mitä Jumala antoi Abrahamille. Mutta tämän päivän seminaarin pääpointtina on oikeastaan
Jumalan valtakunta, Jumalan valtakunnan tuleminen. Se on se suuri kuva, mitä tänään katsotaan. Ja tämän päivän sisältö pitäisi näkyä siellä pikapuolisella seinällä. Se on kakkosdia. 4 tuntia meillä tässä on ja siinä on sitten 4 osaa. Tässä ensimmäisessä osassa on otsikoinut sen tuolla tavalla, että lupauksia vai luulottelua, yleistä Raamatun tulkinnasta ja sitten 2 kirjan ongelma, jota vähän katsotaan. Sitten seuraavan osan aiheena on dispensationalismin ja kuningaskunnan teologian vastaukset tähän asiaan. Ja kolmanneksi sitten mennään vähän syvemmin näihin perusteisiin kuningaskunnasta, eli puhutaan Jumalan valtakunnasta. Siis Jumalan valtakunta on suomenkielisessä Raamatussa, mutta siis alkukielinen teksti ja englanniksi myöskin se on kuningaskunta. Kun puhutaan Jumalan valtakunnasta, niin se on kuningaskunta. Ja 3. osa oli tämä lupaus kuningaskunnasta ja niiden täyttymys Kristuksessa. Ja sitten viimeisessä osassa katsotaan vähän erityiskysymyksiä. No, miksi oikeat tulkinnat on sitten tarpeellisia? Eli uskon tulo ja pelastuksen lisäksi tähän uskon tiehen, tähän kuuluu paljon muutakin, eli esimerkiksi kasvu opetus lapsena, eli Jeesuksen seuraaminen arkielämässä. Eli silloin meidän on hyvin tärkeää, että me ymmärretään Raamatun sanoma oikein. Ja silloin kun me ymmärretään Raamatun sanoma oikein, niin me ei olla alttiita kaikille uusille ilmestyksille, joita kuka tahansa saa missä tahansa. Ja kaikki opin tuulet ei enää heiluttele meitä joka suuntaan, vaan sä voit itse alkaa sitten miettiä, että mikä on totta ja mikä on vähemmän totta. Ja 3. sitten, että kun meillä on tietty käsitys Raamatusta, kaikista näistä asioista, niin millaista maailman kuvaa me välitämme niille, jotka meidän kautta tulee uskoon? Tai omille lapsillemme, tai sitten yleensä minkälaista maailman kuvaa me säteilemme ympäristöömme. Siksi se on tärkeää. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin minun pääpointtina on tämmöinen kristuskeskeinen ja kokonaisvaltainen Raamatun tulkinta. Aina kun kaikennäköisiä ilmestyksiä ja muita tulee, niin siinä kannattaa miettiä, että onko siinä niin kuin Kristus pääosassa vai onko Kristus otettu keppihevoseksi johonkin omaan juttuun tai jotakin tämmöistä. Mutta silloin kun se on Kristus keskeinen, niin silloin kannattaa aina niin kuin, ainakin höristää korvia, että mitä tämä nyt tässä puhuu. No, vähän oikeista tulkinnoista semmoinen esimerkki, että ajatellaanpa, että sä menet käymään tuolla marketissa. Menet käymään kaupassa. Ja sä huomaat yhtäkkiä siellä lattialla sellaisen lapun, että siinä on kirjoitettu jotain, ja sä otet sen lapun ja katsot, että mitä siinä oikein lukee. Ja sä katsot, että joo, villasukkia, mustikoita, tomaattiketsuppia. No totta kai sä hoksat, että jollakin on nyt vaan lappu tipahtanut tuohon lattialle. Mutta ajatellaanpa niin, että sä ootkin etsiskellyt viime aikana kovasti ohjetta uuteen mustikkapiirakkaan. Ja sä tulkitsetkin sen vähän väärin. Sä ajattelet, että no nyt se löytyi. Olipa ihmeellinen juttu. Uusi ohje mustikkapiirakkaan. Ja sinä lähdet kotiin ja paat uunin 200 ja levität ne villasukat sinne pellille. Mustikat päälle. Ja vähän sitten ketsuppia siihen ja 1,5 tuntia uunissa. No se on aika karvas yllätys. Eli kyseessä on vaan siinä, että tulkintavirhe. No, tämä oli tämmöinen huvittava esimerkki, mutta kun me mennään Raamattuun, niin Raamatusta on tulkittu väärin myöskin asioita ja paljon kohtalokkaammalla tavalla. Esimerkiksi 100 vuotta Jeesuksen ajan jälkeen nousi tällainen mies kuin Simon bar Kokba. Ja hän niin kuin arveli, hän nousi kapinaan roomalaisia vastaan. Ja hän arveli sitten sillä tavalla, että olivat lukeneet Raamattua ja olivat tulleet siihen tulokseen, että Danielin kirjasta käy ilmi, että Messia olisi pitänyt tulla jo. Ja siinä kävi sitten niin, että rappi Akiba julisti tämän Simon bar Kokban Messiaaksi ja syttyi sota. 500 000 juutalaista kuoli ja 1 legioona roomalaisia sotilaita, eli 5 000. Ihan sen takia,
että ne arveli panna niinkö lihan käsivarrella toimeen tämän Messian. Kun sitä ei ollut kerran tullut, niin minäpä rupian Messiaksi ja toinen vielä vähän kannattaa minua ja muut siihen kapinaan mukaan. Eivät uskoneet, että Messias oli jo. Messias oli tullut jo 100 vuotta aikaisemmin. No, kun me mietitään näitä kaikkia tulevaisuuteen liittyviä juttuja, profeetioita, tulkintoja, niin meillä on yksi ongelma. Meillä ei ole mitään kokemusta siitä tulevaisuudesta. Jos mä puhuisin täällä uskoontulosta, mä voisin kertoa uskoontulokokemuksen. Jos mä kertoisin pyhällä hengellä täyttymisestä, mä voisin kertoa vaikka mitä kokemuksia. Parantumisesta voisin kertoa, uudistumisesta, kaikesta mulla on kokemus ja niin teilläkin on. Mutta kun me puhutaan tulevaisuudesta, ei ole kokemusta, on vaan tulkintoja. Tämä on se yksi sellainen vaikeus tässä asiassa. Ja sitten monta kertaa tapahtuu niin, että kun jotakin konkreettista tapahtuu maailmalla, jyrähtää, tulee joku katastrofi, niin sitä ollaan heti löytämässä Raamatusta. No ei sinne ole kaikkia kyllä, ihan joka tykin laukausta sinne ei ole kyllä kirjoitettu. Minä voin vakuuttaa teille sen. Vaikka hebreaksi, kreikaksi ja latinaksi katsot, mitä se sana merkkaa, niin et löydä. Mä oon joskus kiinnostanut, että esimerkiksi vuonna 79, kun oli Pompejin tuho. Jerusalem oli tuhattu 10 vuotta aikaisemmin, oli Pompejin tuho ja taivas peitty mustaksi. Mitä kristityt silloin oikein ajatteli? Tuliko maailman loppu? Siinä meni monta muutakin pienempää kaupunkia kuin se Pompeji. Ja näin, oikeastaan joka vuosisadalla sen jälkeen on joku odottanut, että Jeesus tulee hänen aikanaan. Ei vihti kaikkia luetella, mutta näin se vaan on ollut. Ja se ei ole ollenkaan väärin, palataan tähän asiaan myöhemmin, se ei ole tietyllä tavalla edes väärin. No joo, mutta tässä seminaarissa niin se on mahdotonta käsitellä pelkästään sitä alkua vaan alun loppua. Meidän täytyy käsitellä myöskin Raamatun tulkintaa, käsitystä Jumalan valtakunnasta, Israelista ja seurakunnasta. Nämä muodostaa semmoisen toisistaan riippuvan kokonaisuuden, eli jos kosket yhteen niistä, niin kosket väistämättä myöskin johonkin muuhun. Ja sitten jos ajatellaan vaikka profeetioiden tulkintaa verrattuna Raamatun profeetioiden tulkintaan, on pikkusen eri asia. Kun me luetaan Raamatusta profeetioita, meitä ei tarvitse enää miettiä, että onko se luotettava tämä joku Jesaja tai muu. Voimme olla täysin varmoja, että hän on luotettava, mutta sitten ne tulkinnat siitä, niin sitä voidaan sitten miettiä. Tervetuloa. Joo, me hyvin ehtii vielä. Mennäänpä siihen Raamatun tulkintaan. Siihen liittyen on tämmöinen käsite tärkeä kuin esiymmärrys. Eli se tarkoittaa ennakko-oletuksia, kun me luetaan Raamattua. Miten me oikein sitä käsitetään? Eli me ei vaan monta kertaa lueta Raamattua, me luetaan sieltä monta kertaa ihan omia käsityksiämme, jotka johtuu siitä meidän henkilökohtaisesta historiasta, missä minä olen syntynyt, missä kulttuurissa, miten minut on kasvatettu. Sitten seurakunnallinen tausta, minkälaista opetusta sinä olet saanut, ketkä ovat olleet minun esikuviani, opettajiani. Mitä videoita minä olen katsellut vuosikymmeniä YouTubesta. Onko sitä edes vuosikymmeniä vielä ollutkaan, mutta niin pitkään kuin se on ollut, tai äänitteitä kaikkia tämmöistä. Ja joka väittää, että lukee vain Raamattua, niin kuin se on kirjoitettu, niin se on ensimmäinen virhe. On oltava rehellinen siitä, että nouseeko käsitys Raamatusta vai oman kirkkokunnan käsityksestä vai jonkun suositun auktoriteettihahmon, suositun puhujan, hyvän puhujan opetuksista ja käsityksistä. No mä voin itsestäni sanoa, että minun lähteet tähän puheeseen, ne löytyy tietenkin mun historiasta, mutta aika monet niistä lähteistä on tuossa mun kirjaan sitten merkitty myöskin. Sen lisäksi tällainen kaveri kuin Derek Morpeugh, semmoinen kirja kuin Breakthrough, Discovering the Kingdom, on sitten tuon kirjan kirjoittamisen jälkeen minun käsiini osunut, joka on erittäin hyvä kirja tästä aiheesta. Siinä on minun lähteeni. No niin, siellä pitäisi seuraava olla semmoinen peilikuva tuolla noin. Niin,
Raamattuahan me voidaan lukea hyvin moniin tavoin. Sitä voidaan lukea rakkauskirjeenä isältä, me voidaan lukea sieltä Jumalan lapsen identiteetistä, ja ne on kaikki ihan hyviä asioita, mutta joskus on ihan hyvä katsoa itse sitä peiliä, että minkälainen se on. Niin kuin me peiliäkin katsotaan, onko se nyt käsipeili, onko se pyöreä, neliskanttinen tai muuta, ja joskus on hyvä katsoa Raamattuakin vähän niin kuin kauempaa. En tarkoita, että sä menet Jumalasta kauemmaksi, mutta joskus on hyvä katsoa tätä, joka on kuitenkin ihmisten kirjoittama kirja, ja yli 2000 vuotta sitten nuoremmatkin osat. Niin joskus on hyvä katsoa sitä vähän niin kuin etäisyyden päästä. Siihen liittyy kaksi tämmöistä käsitettä Raamatun tulkintaan. Toinen on eisegeesi, tarkoittaa sisään viemistä, tarkoittaa justiin sitä, että luetaan, voi dian vaihtaa. Tarkoittaa sitä, että sinne luetaan vaan omat ajatukset sen tekstin sisään. Ja sitten on eksegeesi, tarkoittaa ulos tuomista. Pyritään selvittämään tekstin merkitys tietenkin esinä alkuperäisille lukijoille ja sitten soveltaa sitä omaa elämään. Mutta tästä sisäänviemisestä, eli eisegeesistä, mäpä kerron tämmöisen esimerkin. Mä tiedän, kuuluuko tämmöinen? Joo, en mä tiedä, onko tämä joku kaupunkilegenda tai maaseutulegenda, mutta kerrotaan eräästä saarnamiehestä, kun hän luki vanhaa testamenttia, niin hän sen jälkeen sitten piti väkevää saarnan kynsilaukkaa vastaan, että kun ne lähti sieltä Egyptistä, ne vaan himoitsi kynsilaukkaa sitten siellä erämaassa ja Egyptiin takaisin sitä kynsilaukkaa harrastamaan tällä tavalla. Näin, ja no mehän tiedetään, mitä on kynsilaukka, kuinka moni tietää, mitä kynsilaukka on. Hyvä. Se on siis valkosipuli. Eli tämmöinen esimerkki tämmöisestä sisäänviemisestä. Mä aloin omat ajatukseni sen tekstin sisään. No sitten ulos tuomen, että mä pyrin selvittämään, mitä se on tarkoittanut alun perin tämä teksti. Itselleni oli aikanaan Jouko Ruohomäen opetuksessa aikamoinen löytö se, että kun luettiin Matteus 24, ja aina olin kuvitellut, että se puhuu kokonaan Jeesuksen tulemuksesta, niin sitten alkoikin vähitellen selvitä, että hyvä ihme, tästä ainakin puolet jo tapahtunut Jerusalemin tuhossa. Kun siellä Jeesus sanoi, että rukoilkaa, ettei teidän pakone tapahtuisi talvella eikä sapaattina. Niin se tarkoitti siis heitä, koska sitten kun ne Rooman sotajoukot sitä ympäröi, jos olisi ollut talvi, niin vuorilla on vaikea selviytyä, taikka sitten sapaattina on portit kiinni, ei pääse pakoon sieltä. No se tapahtui keväällä eikä sapaattina. Rukoukseen varmaan vastattiin ja kristityt sieltä selviytyy, mutta se on niitä asioita, mitkä on jo takana. Niitä ei tarvitse enää odottaa. No niin, eli todellakin suuri kuva tässä Raamatun sanoman käsittämisessä lopun aikojen tulkinnassa on Jumalan hallintavallan, eli tämän kuningaskunnan, Jumalan valtakunnan tuleminen maan päälle. Syntisen vanhurskauttaminenkin, sekin on hyvä asia ja tärkeä asia meille, mutta se suuri kuva on tässä Jumalan valtakunnassa. Katsotaanpa sitten tätä kahden kirjan ongelmaa. Mä tuota kelloa tuossa katsoin, että se on 12.55. Me aloitettiin kello 13, että tuo seisoo toki. No joo, ei se mitään. Mä yritän tässä vaan kaahdata, että miten mä eteen, niin mä katsoin, että mä etteis vielä aloittanut. Sulla on niin paljon aikaa. Jumala teki aikaa. Joo. Seuraavaksi katsotaan kahden kirjakokoelman ongelmaa, koska tosiasiahan on se, että Raamattu koostuu kahdesta kirjasta. Siinä on vanha testamentti ja sitten uusi testamentti. Eli nyt katsotaan vähän niin kuin kauempaa tätä juttua. Eli vanha testamentti, se kertoo pääosin Israelista ja sitten uusi testamentti kertoo seurakunnasta. Ja mitä näillä on sitten tekemistä keskenään. No vanha testamentti, sehän rajoittuu 11 alkuluvun jälkeen kertomaan Abrahamista ja hänen suvustaan, kuinka siitä kasvaa suuri kansa. Ja Jumala kutsuu heidät omaisuuskansakseen,
Heistä kehittyy vähitellen kuningaskunta, jolla on oma temppeli, papisto, Jumalan palvelusmenot. Ja sitten epäjumalan palveluksena ennen pitkää tämä kansa jakaantuu kahdeksi. Israeliksi ja Juudaksi, ne jopa sotii toisiaan vastaan. Israel joutui Assyriaan 722 ja Juuda 130 vuotta myöhemmin sitten Paapelin pakkosiirtolaisuuteen 597 lähtien. Ja vain pieni jäännös palasi sinne takaisin sitten 70 vuoden päästä ja rakensi pienen vaatimattoman temppelin. Tässä vaiheessa Israelin Jumala herätti tämmöisiä profeettoja saarnaamaan parannusta, varoittamaan, mutta myöskin lohduttamaan ja antamaan toivoa sitten siinä tilanteessa. Ja sen seurauksena kerrotaan, että Israel niin kuin uudelleen uudistuisi ja sitä odottaisi ihana tulevaisuus. Eli vanhassa testamentissa noin pyöreästi sanottuna, tiivistettynä, tuleva pelastus vanhassa testamentissa kuvataan ennen kaikkea Israelin kansallisena, poliittisena ja hengellisenä uudistuksena. No sitten mennään uuteen testamenttiin. Sekin kertoo alussa vaan yhdestä henkilöstä. Yhteistähän näille molemmille on tietenkin sama maa ja sama kansa. Mutta se kertoo vähän niin kuin erilaisen tarinan. Se kertoo, alussa keskittyy yhden henkilön, eli Jeesukseen ympärille. Jeesus aloittaa julistustoimintansa ja tarjoutuu sen pelastuksen välikappaleeksi, mitä Israel odottaa. Mutta hänet torjutaan ja hän joutuu ristiin naulittavaksi Jumalan pilkasta syytettynä. Jeesus kuitenkin onnistuu kokoamaan pienen joukon opetuslapsia, jotka ottavat hänen sanomansa vastaan. Ja sitten helluntain hengenvuodatuksen seurauksena syntyy kristillinen seurakunta, jossa on alussa vain juutalaisia. Kohta tämä lähtee tämä seurakunta pakanoiden keskuuteen ja heti ensimmäisten vuosikymmenien jälkeen seurakunta koostuu pääasiassa jo pakana uskovista. Mutta nyt siinä tapahtuikin niin, että tämä pelastunut joukko ei siis ollutkaan tämä kirjaimellinen Israelin kansa, joka olisi kokenut tämän luvatun uudistuksen. Se oli joukko ihmisiä, jotka kokoontui pienenä yhteisönä pääasiassa kodeissa ja he uskoivat, että Jeesus on Messias. Siihen ei liitytty koko kansana, vaan henkilökohtaisesti kasteen ja uskon kautta. Ja koko Uusi testamentti on kertomusta tästä seurakunnasta, se syntymästä voittoisaan loppuun asti. Eli meillä on nyt kaksi kertomusta tässä, on tämä Uusi testamentti ja Vanha testamentti, erilaiset kertomukset. Mitä näillä on niinkö tekemistä keskenään? Miten tämä pulma pitää ratkaista, kun siinä on ero ja siinä on ristiriita näillä kertomuksilla? Ja näihin on esitetty, tähän ristiriitaan on esitetty kaksi erilaista vastausta. Ja oikeastaan jokaisen on valittava niistä jompikumpi. Sinä et voi niinkö molempia niinkö yhtä aikaa. Ne ei mahu samaan päähän molemmat vastaukset yhtä aikaa. Ja ensimmäinen on tämmöinen teoria, että Jumalalla on kaksi kansaa. Ja molemmille on Jumalalla omat suunnitelmansa. Toinen kansa on etninen Israel, eli kansallinen Israel, ja toinen on sitten Jumalan kansa, eli seurakunta. Ja näin Jumalalla on kaksi vaimoa, tai olisi kaksi vaimoa. Ja tämän näkemyksen mukaan Israel on alusta lähtien ollut Jumalan johtama kuningaskunta, ja sen pitäisi olla sitä edelleen, ja sen pitää periä Abrahamille luvattu maa-alue. Jeesus tulee sille ennen pitkää luvatuksi messiaaksi ja Daavid sukuiseksi kuninkaaksi. Ja kaikki profeetiat täyttyy kirjaimellisesti sitten, kun Jeesus tulee takaisin. Ja tämän mukaan siis Jumalalla on teokraattinen ja tämmöinen maallinen suunnitelma kansallista Israelia varten. Ja sitten hengellinen ja taivaallinen suunnitelma seurakuntaa varten. Ja tämä näkemys on nimeltään dispensationalismi. Katsotaan sitä vähän ajan päästä tarkemmin. Ja toinen tapa tulkita raamattua ja profeetiota on tunnistaa tällainen raamatun etenevä, eli progressiivinen ilmoitus ja tulkita vanhaa testamenttia uuden testamentin kautta. Tätä on kutsuttu joskus
tätä näkemystä liittoteologiaksi tai sitten jäännösteologiaksi, koska näissä korostuu vanha ja uuden testamentin yhteys. Jäännösteologiassa Jeesuksen 12 apostolia ja juutalainen alkuseurakunta, ne nähdään tällaiseksi uskolliseksi jäännökseksi, josta vanha testamenttikin puhuu ja uusi testamenttikin puhuu. Ja joku on sanonutkin hyvin, että näyttää siltä, että Jumala muuten aina toimii jonkinnäköisen jäännöksen kanssa. Oletteko te seurakunnassa pannut merkille sitä, että näyttää, että aina ollaan vaan jonkun jäännöksen kanssa tekemisissä? Joo, no kuitenkin näin. Ja se oli, kiitoksia. Hieno. Nyt tuli kellotaulu ja kaikki. Mä pyysin, että jos saisi kellotauluna näkyvintä, kun silloin ei tarvitse ajatella. Näkee ihan hyvin, vaikka ei ajattelikaan. Ymmärtää ajan. No niin, jäännösteologiassa nämä Jeesuksen 12 apostoleja ja alkuseurakunta nähdään täksi uskolliseksi jäännökseksi. Ja meidät pakanat uskovat on sitten liitetty tähän Israel-öljypuuhun. Ja vanhan testamentin odotettu Israelin kunnan ennallistaminen tapahtui siis Jeesuksen toiminnassa. Nimenomaan hän ennallisti Israelin siinä, kun hän valitsi 12 apostolia opetuslasta näiden sukukuntien tilalle, jotka olivat hävinneet jo taivaan tuuliin. Tai 10 sukukuntaa oli hävinnyt sinne Assyriaan. Ja tämä liittoteologia se korostaa tätä jatkumoa uuden ja vanhan liiton välillä. Uuden testamentin mukaan vanha liitto on siis vanhentunut, eikä se ole enää voimassa. Ja tämän näkemyksen mukaan Jumalalla on aina ollut vain yksi omaisuus kansa, mutta uudessa liitossa tapahtuu se, että siihen aletaan liittää pakanoita, jotka uskoo tähän Messiaaseen. Ja minun oma näkemys on siis tämä jälkimmäinen, eli tätä jäännös- ja liittoteologiaa, sitä voidaan yhdellä nimellä kutsua kuningaskunnan teologiaksi. Jumalan valtakunta on jo nyt, mutta ei vielä ihan täydellisenä tällä maan päällä. Ja omakin tausta on tuolla dispensationalismissa, ja siksi kai minä tämän kirjankin kirjoitin, kun minun piti kerta kaikkiaan vaan niin kuin selvittää nämä asiat itselleni, että miten se on. Minä jossakin vaiheessa yli 40-50 vuotta sitten luin semmoisen kuin Hal Lindsey, entinen suuri planeetta, ja se tosiaan toimi mulle semmoisena herätyskirjana. Ja se vaikutti hyvin paljon minun uskoon tuloon ja omaksuin tietenkin nämä lopun ajan näkemysetkin siinä, mutta uskoon tulo on pitänyt tähän päivään asti, mutta nämä hänen esittämänsä lopun ajan näkemykset eivät. Ne on pitänyt purkaa. Eli siinä vaan rohkaisua kaikille, että sä voit olla kyllä hyvin monessa asiassa pielessä, mutta sä silti voit tehdä hyödyllisiä asioita Jumalalle. Älä odota sitä, että tuut kaikesta täydelliseksi. Ihan voit vajavaisena lähteä, vaikka siitä kertoo jollekin Jeesuksesta. Ei tarvitse kaikki olla vielä kohdallaan. Kun oot vaan avoin ottaa aina uutta vastaan. No joo. Nyt me otetaan semmoinen pieni mietiskelytauko. Tehdään pieni, ihan käytetään 5 minuuttia siihen, että otat itsellesi pariin. Mielellään ei välttämättä se oma puoliso. Joku pari vaan ja 2 kysymystä. Mikä on sinun käsityksesi lopun ajoista? Ja 2. kysymys, mistä arvelet sen omaksuneesi? Otetaan semmoinen 5 minuuttia siihen 2 pohditta tämmöistä asiaa. Miten käsität nämä lopuajan tapahtumat ja mistä arvelet sen omaksuneesi? Mulla on tuossa kello, minä 5 minuutin päästä jatkan.
Pääset jo tempaukseen asti, minuutti on vielä aikaa. No niin, nyt on varmaan jo vähän käsityksiä siellä selvitetty. Minäpä tässä mainostan tätä minun kirjaani. Tässä mulla on 12 kirjaa myynnissä tuossa pöydällä. Ei tarvitse olla rahaa mukana, siinä on pankkisiirrot. Jos haluat tämmöisen kirjan, hinta on 25 euroa, jos sä tilaat sen netistä, niin se on yli 30 kaikki ne kuluineen, mutta 25 euroa tuosta ja täytät tämän pankkisiirron ja otat ylimmäisen osan itsellesi ja jätät tuon alimmaisen tuohon pöydälle, niin kirja on sinun. Kertoo tosiaan näistä samoista asioista pikkusen eri näkökulmasta. No niin, siellä tuli kannatustakin asia. Selvä. Nyt mennään sitten seuraavaksi tähän kakkososaan, jonka otsikkona on dispensationalismi, vastaa sitten tämä valtakunnan teologia. Eli vähän vertaillaan nyt tarkemmin näitä kahta näkemystä. Ihan sen takia, koska mä tiedän, että meillä monella on lähtökohtana ollut tämä dispensationalistinen näkemys. Se on Suomen vapaissa suunnissakin ollut vuosikymmeninä tällainen, voisi sanoa, että monopolinäkemys. Niin sen vuoksi mä otan tämmöisenä vertailuna sen, tai sanotaan nyt suoraan, jos ette kerro kellekään, että tällaisena täystyrmäyksenä. Eli mikä tämä dispensationalismi, mitä se sitten on? No se on lyhyesti sanottuna, se on vajaa 200 vuotta vanha tapa tulkita lopun aikoja ja samalla Raamattua. Tällainen nimi kuin John Nelson Darby liittyy siihen hyvin läheisesti irlantilainen kirkkoherra, joka erään naisen näkyjen perusteella alkoi kehittää tätä näkemystä. Ja siinä on tällä historia on sikäli mielenkiintoinen, että siinä vaiheessa tämä seurakunnan maailmanlaajuinen tilanne oli aika surkea. Lähetystyö ei ollut niinkö lähtenyt etenemään ja kaikki näytti niinkö seisovan ja mietitti, että miten tästä niinkö päästäisiin eteenpäin. Ja sitten kehiteltiin kaikkia tämmöisiä oppeja ja siinä oli nämä Plymouthin veljet oli yhtenä, ja tämä Darby kuului niihin Plymouthin veljiin. Ja niiden toiminnan ansiosta tämmöinen lähetysinnostus niin kuin nousi sitten maailmassa. Ja siinä onkin joku sanonut sen homman ironiaa oikeastaan aika jännä, kun kaikki tämä dispensationalismin näkemys nousi tämmöisestä hyvin pessimistisestä näkemyksestä. Ja sitten kun ne innostui lähetystyöhön, niin nyt tällä hetkellä maailmanlaajuinen lähetystilanne on siinä tilanteessa, että ympäri maailmahan tehdään jo lähetystyötä. Lähetystyötä tehdään kaikkialta kaikkialle. Se ei ole enää niin pessimistinen, ei läheskään kuin silloin oli. Mutta heidän toimintansa sai niin kuin nousemaan tämän lähetysinnostuksen. No niin, mutta sitten mennään niihin piirteisiin, mitä siinä oli tämä otsikko, dia oli tuossa tuo ensimmäinen dia, nyt otetaan se toinen, seuraava dia siinä, niin siinä on neljä tämmöistä piirrettä tässä dispensationalismissa, jotka käydään nyt läpi. Ensinnäkin siinä jaetaan maailmanhistoria 7 ajanjaksoon, joina ihminen on pelastanut ihmisiä
eri tavoin. Niitä on tämmöisiä viattomuuden aika, oman tunnon aika, lupauksen aika, lain, seurakunnan vihan, tuhatvuotisen valtakunnan aika. Ja tätä jakoa voi olla pikkusen erilaistakin. Ja toinen piirre on sitten Jeesuksen kaksiosainen tulemus. Ensinnä on salainen uskovien ylöstempaus seurakunnalle. Ja sen jälkeen sitten 7 vuoden jälkeen tai 3,5 vuoden jälkeen Jeesuksen julkinen näkyvä paluu maan päälle lähinnä Israelia varten. Ja kolmantena onkin juuri tämä piirre, että tämän näkemyksen mukaan Jumalalla on eri suunnitelmat etnistä Israelia varten ja seurakuntaa varten. Ja niin kuin oli jo puhetta, niin tämä teokraattinen ja maallinen suunnitelma koskee Israelia ja sitten hengellinen ja taivaallinen suunnitelma on seurakuntaa varten. Ja tätä sitten neljäntenä piirteenä tätä rakennelmaa tulkitaan sitten tämmöisellä, voisi sanoa, aika valikoidulla kirjaimellisellä raamatun tulkinnalla. Ja yleensä liitetään näitä raamatun kohtia sitten varsinkin Lähi-idän tapahtumiin hyvinkin ahkerasti. Amerikkalaiset tässä on erityisesti kunnostautunut, mutta ei siinä, jotkut suomalaiset on seuranneet hyvin, aika hyvänä siinä perässäkin sitten. Nykyään tämä pääpaino on tuossa kolmannessa kohdassa, eli että Jumalalla olisi kaksi omaisuuskansaa, Israel ja seurakunta, ja aika monet sekaannukset lähtee justiin tästä väitteestä. No sitten katsotaanpa vähän tarkemmin tuota aikakäsitystä, kun dispensationalismi jakaa 7 ajanjaksoon tämän maailman historian. No periaatteessa me kaikki voitaisiin kyllä olla erässä mielessä dispensationalismeja. Ei ne kyllä ne voidaan erottaa, että oli joku viattomuuden aika ennen lankeemusta ja sitten oman tunnan. Näinhän voidaan ajatella, mutta ei niitä suoraan raamatusta löydy. Mutta jos mennään katsomaan suoraan, mikä on raamatun aikakäsitys, niin siellä pitäisi olla tällainen kuva. Joo. Siinä on se aikakäsitys, mikä vanhan liiton aikaa oli. Eli siinä on alussa luominen ja sitten eletään tätä maailman aikaa, jota elettiin jo silloin ja jota eletään vieläkin. Ja sitten on tuleva maailman aika jossakin tulevaisuudessa ja ehkä iankaikkinen elämä. Ja tuo välikohta tuossa, se voidaan katsoa vähän tarkemmin myöhemmin, mutta yleensä se on se profeettojen ennustama Herran päivä, tuo pystysuora viiva, että siinä kaikki muuttuu kertalaakista niin kuin hyväksi ja uudeksi. Ja Jeesuskin puhuu tästä käsityksestä, tai yleensä Uuden testamentin teksteistä voi saada sen käsitykseen, että silloin käsitettiin tämä aika tällä tavalla. Esimerkiksi siellä Jeesus sanoo näin, että jokainen, joka on kärsinyt menetyksiä ja tuskaa tässä ajassa, on saava korvauksen ja tulevassa maailman ajassa on saava iankaikkisen elämän. Ja sitten kun puhutaan Pyhän Hengen pilkasta, Matteus 12, niin sitä sanotaan sillä tavalla, että sitä ei anneta anteeksi, ei tässä maailmassa eikä tulevassa. Siis kirjaimellisesti ei tässä maailman ajassa eikä tulevassa maailman ajassa. En nyt ala Pyhän Hengen pilkkaa tarkemmin tässä käsittelemään. Menee sivupolulle. Ja sitten kun Paavali sanoo, että puhuu Kristuksen korotuksesta, niin hän sanoo, että hänet on korotettu korkeammalle kaikkia, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myöskin tulevassa. Tämmöinen oli vanhan liiton aikakäsitys, mutta Jeesus itse toi muutoksen tähän mustavalkoiseen kahden aikakauden teologiaan. Uuden testamentin perusteella me voimme käsittää ja ymmärtää niin, että tämä uusi aikakausi, tämä luvattu aikakausi, se tuli jo tänne maan päälle Jeesuksen persoonassa ja työssä jo etuajassa. Uusi aikakausi, enkä tarkoita New Agea, vaan se mitä vanhan testamentin profeetat lupasi. Jumalan valtakunta, kuningaskunta, uusi maailman aika tuli jo etuajassa tänne maan päälle. Kun pahat henget törmäsi Jeesukseen, niin he valittivat, että olet tullut kiduttamaan meitä jo ennen määräaikaa.
näkymättömässä maailmassa tiedettiin se, että demoneilla ja näillä on tuomio edessään. Ja kun Jumalan poika ilmestyikin lihassa tänne maan päälle, niin arvelin, että nyt tuli lähtö. Ja niin, ja se muuten tulee. Olette tekin varmaan kokenut sitä, että lähtö tulee. Lähtö tulee, jos vaan törmätään ja Jeesuksen nimessä toimitaan. Halleluja. Yes. Ja Jeesuksesta sanotaan, että hän antoi itsensä meidän edestämme pelastaakseen meidät nykyisestä pahasta maailman ajasta. Galatalaisille 1:4. Siellä on 4. dia menossa. Ja mikä paras kohta melkein, mikä tähän liittyy, on tuo hebrealaisille 6:5. Pyhän Hengen työn kautta olemme saaneet maistaa tulevan maailman ajan voimia. Se, että sinä jo uudesti synnyt ylhäältä, se on kuulkaa jo tulevan maailman ajan voimia. Ja kun sinä täytyt Jumalaa hengellä, se oli tulevan maailman ajan voimia, mitä sinä olet maistanut. Tämä parantuminen, mitä tahansa. Sinä olet saanut jotakin tulevaa jo. Meissä on Pyhä Hengen sineetti, joka on tämmöinen vakuus, arabon ennakkomaksu, joka on pientä vaan, mitä on tulossa. Tuleva maailman ajan voimia, halleluja. Menee melkein kylmät väreet. Yes. Eli tämä uusi täydellisyyden aika, Jumalan valtakunta, se on totta jo nyt uskovien elämässä. Se näkyy jo nyt ihmeinä, merkkeinä, parantumisina, Pyhän Hengen läsnäolona seurakunnan keskellä. Halleluja. Ja se on vain pientä esimakua. Vaikka kaikki rammat hyppäisi nyt ylös, niin pientä esimakua vaan. Siitä täydellisyydestä. Halleluja. Eli Jumalan valtakunta on jo nyt, mutta ei vielä. Seuraava dia. Siinä on aikakäsitys uudessa liitossa. Siellä näkyy tuolla vasemmalla tuo kohta, missä lukee, että tämä aika. Se on se aika, mitä elettiin vanhan liiton aikana. Sitten tapahtui jotakin mullistavaa. Jeesus tuli, kuoli ristillä, nousi ylös, vuodatti Pyhän Hengen. Siitä alkoivat viimeiset päivät. Jos joku sanoo, että lopun aikaa vai alun loppua, niin päätelkää itse, mutta Jeesuksen ylösnousemuksesta helluntaista alkoi viimeiset päivät, lopun ajat. Siitä asti on eletty viimeisiä päiviä ja lopun aikaa, koska Jumalan valtakunta tunkeutui etuajassa jo tähän aikaan. Tuleva maailman aika on tullut jo tähän meidän päiväämme. Halleluja! Eikö se ole valtavaa? Ei tätä vanhan testamentin profeetat vielä käsittäneet. Ei ne käsittäneet, että se tuleekin vähän näin, ei semmoisen, että ovelasti. Se on Jumalan suunnitelma oli, että Jeesus aivan niin kuin agenttina tulisi sieltä tulevaisuudesta tänne ja alkoi panna asioita kuntoon vähitellen. Halleluja. Ja kutsui meidät mukaan siihen. Yes. Me ollaan tulevan maailman aikakauden agentteja täällä, eikä mitään salaisia agentteja. Niin julkisia kuin mahdollista. Okei. Ei saa naurata seminaari. Joo. Kyllä, kyllä. No niin, viimeisiä päiviä eletään. Halleluja. Halleluja. Yes. Lopun alkua vai alun loppua? Yes.
Ja pahemmaksi menee koko ajan. Jeesuksen toinen tulemus lähestyy koko ajan. Tapahtumat kiihtyvät. Tapahtuu hyviä asioita ja pahoja asioita. Herra nauraa vihollisilla ja me hänen agentteina sinne mukaan. Se on jännä, kun Jumala istutti minun kanssa tämän nauruun silloin. Mä muistan, se oli 95-96. Pieni välihuomautus tähän. Se oli helluntai-konferenssi ja menin rukouspalveluun siellä. Ja mä olin näissä uudistustilanteissa hypännyt täällä Helsinkiä myöten ja oikeastaan ollut mitään kokenut. Kun arvelin, että harhaoppisia kaikki. Ei niiltä voi ottaa mitään, mutta sitten kun turvalliseen helluntai-porukkaan meni ja mun puolesta rukoiltiin, niin tuli semmoinen lähestymiskaarsi, tämmöinen silmä tuli minun eteen ja alkoi tuijottaa minua. Ja mä näin silloin itseni, niin kuin Jumala minut näkee, semmoisena tiukkapiposena helluntalaisena. Ja varmaan mulla oli suu, kuulkaa auki, se silmä meni minun suuhun ja mä tunsin, kun se valui tänne vatsan pohjaan. Ja minä vaivun kaksin kerran ja naudoin vatsani pohjasta. Joo. Siitä lähtien sitten aina... Silloin täällä on tullut naureskeltu. Palataan kohta asiaan. Vaikka teillä on niin hauskaa, niin mä koitan vaan olla mukana. Joo. Okei. Okay. Mulla on sen verran etuajassa, että ei haittaa mitään. Okei. Okay. No niin. Sitten on Jeesuksen toinen tulemus ja silloin... Sen jälkeen alkaa sitten, no tuo 1000-vuotinen valtakunta, se on mulla itselläni pikkusen kysymysmerkki, mutta jonkunnäköinen välivaihe siinä tulee Jeesuksen tulemuksen ja sitten viimeisen tuomion välissä sitä kuvataan ilmestyskirja yhdessä luvussa 1000-vuotiseksi valtakunnaksi. Että mulla on, otan sitä kohdassa hatun pois päästä, että jonkunnäköinen semmoinen juttu siinä tulee kyllä. Okei. Okay. Eli tässä nyt käytiin läpi nämä dispensaatiot vastaa sitten Raamatun aikakäsitys. Eli dispensaatiossa oli nämä 4 tai 7 aikakautta ja sitten Raamatun perusteella voidaan nähdä vain 2 aikakautta. Tämä aika ja tuleva aika, joka on tullut jo tähän meidän elämäämme. Hallelujaa. No toinen dispensationalismin väite on sitten tämä... Että Jumalalla on 2 kansaa vai vaikka 1 kansa? Onko Jumalalla 2 omaisuuskansaa vaikka 1 kansa? Luetaan roomalaiskirjan luvusta 11. Jakeesta 17 sanotaan näin. Siellä on tämä kuuluisa öljypuuvertaus. Jos jalosta olevipuusta on katkaistu oksia, ja jos sinut, joka olet peräisin villistä olevipuusta, on oksastettu oikeuden oksien joukkoon niin, että olet päässyt osalliseksi puun juurinesteestä. Älä ylvästele alkuperäisten oksien rinnalla. Mutta myös nuo toiset oksastetaan uudelleen, elleivät he jää epäuskonsa valtaan, sillä Jumala kykenee liittämään heidät takaisin runkoon. Eli tässä puhutaan aivan selvästi vain yhdestä Israel-öljypuusta. Ja sitten meidät pakanat on oksastettu, sanotaan vielä, siinä ei ole koko kohta, mutta sanotaan, että vastoin luontoa. Monta kertaahan tehdään niin, että hyviä oksia oksastetaan niin kuin huonoon runkoon ja se tuottaa sitten hyviä hedelmiä, mutta vastoin luontoa osatte meidät, jotka ollaan itsessämme huonoja, oksastetaankin hyvään runkoon, hyvään oksaan kiinni ja näin tämä koko öljypuun neste on ikään kuin meidän käytössämme. Ja tähän
Jos nyt vertauskuvasta ihan todellisuuteen tullaan, niin tämä yksi öljypuu, siinähän on runkona nämä vanhan testamentin patriarkat. Abraham, Iisak, Jaakob ja kaikki, ketä siellä on. Alkuseurakunta on siinä, samoin nykyajan messiaaniset juutalaiset on oksastettu siihen takaisin, mutta siihen ei kuulu jotkut kelvottomat kuninkaat tai joku Korahin kapinoiva joukko, taikka ei edes rabbiiniset juutalaiset, jotka tänä päivänä ei usko Jeesukseen, ne ei kuulu tähän öljypuuhun, vaan siihen kuuluu vaan ne, jotka uskoo Jeesukseen kansallisuudesta riippumatta. Mitäs Pietari sanoo tästä asiasta? Seuraava dia. Pietari saarnaa siellä apostolien tekojen luvussa 3. Näin, sillä Mooses on sanonut, profeetan minun kaltaiseni Herra Jumala on teille herättävä veljenne joukosta, häntä kuulkaa kaikessa, mitä hän teille puhuu. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka ei sitä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Se on aika kova sana. Kuuntelitteko te, mitä mä sanoin? On tapahtuva, että jokainen, joka ei sitä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Siis Mooses ennusti, että tulee hänen kaltainen profeetta eräänä päivänä, kehotti kuulemaan häntä, ja jos joku ei kuule sitä, se ei enää kuulu Jumalan kansaa. Leikataan pois siitä. Ja sitten hän sanoo vielä, että kaikki profeetat Samuelista alkaen ja kaikki järjestäjät, jotka puhuneet, ovat ennustaneet näitä päiviä. Eli kaikki, hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen kauttansa. Tämä oli apostolien juttu, kristuskeskeinen vanhan testamentin tulkinta. Sitten Paavali täällä Efesolaiskirjeessä on seuraava dia. Paavali sanoo, että nykyään Israelin kansalaisoikeus kuuluu myöskin pakanoille. Venttiilit aukesi tuossa äsken, niin pitää välillä niistä. Efesolaisille 2. Muistakaa pakanat. Muistakaa nyt pakanat. Me ollaan pakana uskovia. Että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta. Ja vieraat lupauksen liitoille ilman toivoa ja ilman Jumala maailmassa. Mutta nyt, kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Eli minä ymmärrän tämän näin, että pakana uskovilla on sen todellisen Israelin kansalaisoikeus. Se ei tarkoita sitä, että jos sä lennät Tel Aviviin, niin sä näytät niille uutta testamenttia, että kuule, en mä mitään muuta tarvitse, mä koulun tänne jo. Se ei toimi sillä tavalla. Se ei ole tämä valtio nimeltä Israel, vaan se todellinen Israel, jossa on vanhan testamentin patriarkoista ja varmaankin aikaisemminkin jo kaikki vanhurskaat Jumalaa uskovat. No sitten Efesolaiskirje puhuu edelleen yhdestä ruumiista, yhdestä uudesta ihmisestä, joka tarkoittaa yhtä uutta ihmiskuntaa. Hän teki molemmat yhdeksi ja purki erottavan väliseinän, nimittäin vihollisuuden. Luodakseen itsessänsä nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi tehden rauhan. Siis ajatelkaa, minkä vuoksi Jeesus meni ristille. Hän aloitti uuden luomisen siellä. Minä jossakin vaiheessa tutkin tätä luomista ja tuli siihen tulokseen, että siis Jumala alussa loi maailman ja pani kaikki niin kuin toimimaan ja lisääntymiskyvyt ja kaikki, mutta sitten seuraavan kerran, kun puhutaan uudesta luomisesta, niin se on tässä. Ristillä alettiin luomaan jotakin täysin uutta. Ja kun ajatellaan, että pakanoiden ja juutalaisten väli oli siihen aikaan, siinä oli vihollisuus, niin nyt Jeesus ottaa ikään kuin nämä molemmat itteensä, ja hänellähän on myöskin siis pakanajuuret, hänellä oli esiäideissä löytyy pakanoita. Ja mä arvelin sen niin, että tekin olette ihan minun päätelmä, mutta kun
Tekin olette kuullut sellaisesta asiasta kuin metamorfoosi, tämmöinen muodon muutos. Vaikkapa varmaan olette kuullut. Niin, eli tuommoinen toukka, joka tuo, tai tuommoinen valkea muna jossakin puun lehdellä, missä lienee. Se kohta alkaa kävelemään toukkana, ja sitten se kiinnittyy johonkin lehteen. Ja tiedättekö, mitä sitten tapahtuu? Sen kuori kovettuu siinä, se menee ihan velliksi se sisusta siellä. Ja sitten jonkun ajan kuluttua sieltä lehahtaa perhonen. Muodon muutos. Niin jotakin tämän kaltaista tapahtui, kuulkaa, Jeesus oli ristillä, niin hän luodakseen itsessänsä nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi. Hän loi itsessään nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi, eli uudeksi ihmiskunnaksi. Sitä tämä tarkoittaa, tämä uusi ihminen. Hallelujaa. Me ollaan uutta ihmiskuntaa. Tulevan maailman ajan ihmiskuntaa. Tällä hetkellä tässä maailmassa ei ole olemassa mitään muuta tästä uudesta ajasta tullutta kuin Jeesus ylösnousemus ruumiissaan ja me uskovat uusina luomuksina. Mitään muuta ei ole olemassa tästä uudesta ihmistä. Tietenkin taivas semmoisena kuin se on siellä, mutta kaikki uskovatkin saa tämän ylösnousemus ruumiin vasta Jeesuksen tulemuksessa. Mutta sisältä me ollaan jo sitä. Halleluja, se on meidän identiteettimme. Halleluja. Eli onko nyt Jumalalla kaksi omaisuuskansaa vai pelkästään yksi? Jos on yksi Israel öljypuu, jos tuo epäuskoiset taitettu pois, kaikki uskovat siihen liitetään, on yksi Jumalan kansa, meillä on Israelin kansalaisoikeus, on vaan yksi Kristuksen ruumis, yksi uusi ihminen, yksi uusi ihmiskunta. Ja niin kuin Jeesus jo sanoi siellä, on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Ja se perustuu ihan Hesekielin näkyy vanhasta testamentista, joka ennusti, että Juuda ja Israel tulevat yhteen, aivan niin kuin keppi pannaan yhteen ja kahdesta kepistä tulee yksi keppi. Se toteutuu seurakunnassa. Me ollaan sitä, jossa on sekä juutalaiset että pakanat. Yksi paimen, yksi lauma. Halleluja. Sitten oli dispensationalismin kolmas väite, on tämä kaksiosainen Jeesuksen tulemus. Että onko se nyt kaksiosainen tapahtuma, jossa on esinä salainen ylöstempaus, vai onko se, ja sitten myöhemmin tämä julkinen juttu, vai onko se vaan yksi kokonaisuus. Kun Jeesus puhuu, tai Uusi testamentti puhuu Jeesuksen paluusta aina vain yksivaiheisena julkisena tapahtumana. Se, että joku keksii sen jakaa kahteen osaan, niin kuka tahansa, joka Raamattua lukee ilman mitään silmälaseja silmillään, ei sitä nuin vain keksi. Kyllä se on aina vain yksi tapahtuma. Luetaan tämä kaikista kuuluisin kohta täältä. Ensinnäkin se on äänekäs tapahtuma. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousivat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Ja Paavali viittaa vielä tähän sanaan Herran sanaan. Hän sanoi, että tuolla myöhemmin, vai oliko se ensin, että hän viittaa tähän, että Herran sanana hän tämä julistaa. Koska tämä löytyy myöskin Uudesta testamentista. Otetaanko se seuraava dia? Siellä on Jeesuksen omat sanat. Ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä ja suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasuunan pauhatessa. Ja he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta taivasten ääristä hamaan toisiin ääriin. No, minä olen tottunut käyttämään tätä 3.3.3.8 käännöstä, on mulla myöskin Raamattu kansalle käännös ja sitten 9.2. lue, mutta se on vaan tottumiskysymys. En minä demonisoi mitään käännöstä, se on vaan eri periaatteella
käännetty näitä raamattuja. Tämä on, muistaakseni tämä on kyllä tästä 3:3:38. Niin. Eli nähdään ihmisen poika tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja suuri pasuna pauhaa, niin kuin tuolla edellisessä paikassa oli, että käsky, huuto, ylienkeli, ääni ja Jumalan pasuna. Se oli äänekäs juttu. Ja tässä käytetään, ei käytetä mitään ylöstempaussanaa, Jeesusko. Paavali, kun kirjoittaa ylöstempauksesta, totta kai hän kirjoittaa ikään kuin sen näkökulmasta, että meidät temmataan ja meille tapahtuu tätä. Mutta kun Jeesus puhuu tästä, niin hän näkee sen ylipaimenen näkökulmasta, että hän kokoaa kansan. Kokoaa ympäri maailmaa kaikki yhteen. On kyse yhdestä ja samasta tapahtumasta. Eli se ei ole enää siis mikään salaisuus. Korintolaiskirjassa puhutaan tästä sitten salaisuutena, mutta se ei ole itse tämä asia, ei ole salaisuus, vaan salaisuus on se, että emme me kaikki kuolemaan nuku. Vaan salaisuus on siinä se, että viimeinen sukupolvi nousee näistä saappaista sinne ylös. Ei kuolemaa näkemättä. Se oli se salaisuus, minkä Paavali sinne kertoi. Ja tätä, kun te luette tästä tapahtumasta, niin unohtakaa vähäksi aikaa se ylöstempaus ja tutkikaa vaikka Raamatusta tätä koota ja kokoontua sanaa. Sitä käytetään paljon enemmän. Tässä on seuraava kohta, dia 14. Tämä ylöstempaus, se on osa Jumalan kansan lopullista kokoontumista. Toinen Tessalonikalaiskirje, toinen luku alusta. Paavali kirjoittaa näin, mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä? Käytetään tämmöistä sanaa kokoonnutaan, todella suuri kokous tulossa. Kaikki kootaan sinne yhteen. Eli meidät kootaan ylöstempauksessa Jeesuksen luo häntä vastaan yläilmoihin. Ei taivaaseen, koska Jeesus on tulossa maan päälle. Tämän paruussian tulemuksen kielikuvahan on semmoinen, että kun joku arvohenkilö tuli kaupunkiin, vaikkapa Jeesus meni Jerikoon, niin koko kaupunki meni sinne melkein vastaan häntä. Ja sitten yhdessä tulivat kaupungin rajalta, niin tämän paruussian niin kuin se lähtökohta on tämä, että mennään aivan niin kuin arvohenkilöä vastaan ja sitten yhdessä tullaan tänne takaisin. No joo. Sitten tämä pasuunan soitto, seuraava dia. Mitä itse olen tutkinut tätä asiaa, niin tämmöinen pasuunan soitto, niin se näyttää olevan jonkinlainen yhdistävä tekijä. Että vaikka on mitään muuta, niin aina mainitaan tämä pasuunan soitto. Se oli siellä jo Siinain vuorella, se on Jumalan pasuuna, kun laki annettiin. Ja sen lähtökohta on muuten Jesajan kirjassa. Siellä sanotaan näin. Sinä päivänä puhalletaan suureen pasuunan ja Assurin maahan hävinneet ja Egyptin maahan karkoitetut tulevat ja kumartavat Herraa pyhällä vuorella Jerusalemissa. Eli tässähän alkuperäinen tarkoitus on se, että kun on Assuriin mennyt osa karkotettu ja sitten osa on siellä Egyptissä, niin joku suuri pasuuna soi ja aivan päinvastaisista suunnista, eli Egyptistä ja Assurista tulee väki niin kuin sinne pyhälle vuorelle Jerusalemiin. Tämä on niin kuin se alkuperäinen näky. Mutta niin kuin tullaan monta kertaa huomaamaan, niin nämä vanhan testamentin profeettojen näyt ja ennustukset, ne ammataan aivan uudelle kiertoradalle, kun tullaan uuteen liittoon. Siis semmoinen käytännön pasuun, niin jos sinä oinaasarveen puhallat jossakin Jerusalemissa, niin ei kuulu Assurissa eikä kuulu Egyptissä. Se on joku yliluonnollinen valtava pasuuna, mikä silloin kuuluu. Ja se on minun käsittääkseni juuri tämä Jumalan kansan suuri kokoaminen ylöstempauksessa tai Jeesuksen tulemuksessa. Eli se on Paavalilla kahdessa kirjeessä, puhutaan tässä pasuunasta, Matteus siitä puhuu ja sitten Jesaja puhuu. Ja seuraava on sitten, ilmestyskirja on vielä, sielläkin puhutaan viimeisestä pasuunasta. Ja mä en nyt jätä vaan teille mietittäväksi tämmöisiä asioita, mä en tätä ehdottomasti sano, mutta
jotakin jätää sinne hattu hyllyllekin mietittäväksi, että onko tämä ilmestyskirja 7. pasuna sama pasuna, mistä Paavali puhuu. Koska silloin siellä käy tämmöisiä asioita ilmi, silloin kun tämä 7. enkeli puhaltaa siihen pasuna, niin silloin kerrotaan siellä ilmestyskirja 10.7, että Jumalan salaisuus käy täytäntöön. Ja seuraavassa luvussa, ja 7. enkeli sitten, kun se tapahtui, ja 7. enkeli puhalsi pasuunaa, niin kuului taivassa ääniä, jotka sanoivat, maailman kuninkuus on tullut meidän herrallemme ja hänen voidellullensa, ja hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. En sano, että se on se, mutta minusta se on ainakin aika lähellä, kyllä ne tapahtumat viittaa. Jumalan salaisuus käy silloin täytäntöön. Sitä voitte jäädä miettimään. No vielä yksi todistus sitten tästä yksiosaisesta tulemuksesta. Se on tämä Raamatun alkukielen, eli kreikan kielen todistus. Siis alkuteksti käyttää vain kolmea sanaa Kristuksen tulemuksesta. Parousia, apokalypsia, se tarkoittaa tulemista, saapumista, läsnäoloa, apokalypsis, ilmestystä, paljastaminen ja sitten epifaneja, ilmestys. Ja tämmöinen kaveri kuin George Eldon Ladd, joka toimi Fullerissa apulaisprofessorina, tai siis eksegetiikan professorina, niin onko se lause tuolla? On. Hänen lauseensa on tuolla. Se on minusta aika hyvin sanottu tästä, että varmaa on, että jos kieli on ensinkään ymmärrettävää, niin Herran paruusian, apokalypsiksen ja epifanejan välillä ei voi tehdä mitään erotusta. Ne ovat yksi ja sama asia. Suomen kieltä, kun sä luet, niin sä löydät sieltä tämmöisiä sanoja kuin Jeesuksen ilmestyminen, Jeesuksen ilmestys, Jeesuksen tuleminen. Yksi ja sama asia. Voitte luottaa tähän kaveriin. Jos että mihin voi uskoa, mihin voi luottaa, niin kyllä minusta tämmöisiä voi luottaa, jotka ihan työkseen on vuosikymmeniä näitä asioita tutkineet ja hallitsevat myöskin Raamatun alkukielet. Itse en hallitse ainakaan vielä, tekisi mieltä kyllä opettelemaan, mutta saa nähdä, saanko aikaiseksi. No sitten se oli tästä kaksiosaisesta tulemuksesta. Vai yksiosainen tulemus, saatte jäädä miettiin, tapahtuuko se kahdessa osassa vai yhdessä osassa. Ja viimeinen kohta tämä dispensationalismin piirre on tämä, että kirjaimellinen tapa vai sitten sanoisinko apostolien tapa. Kirjaimellinen tulkinta vai apostolien tapa. Dispensationalismin mukaan tämä Jumalan ilmoitus on niin kuin siroteltu niin kuin palapelin paloina ympäri Raamattua, ja meillä on sitten jännittävä tehtävä poimia jae sieltä ja toinen täältä ja tehdä niistä ihan omaa juttu. Vähän samaan tapaan kuin se, että Juudakselle sanottiin, kyllä te tiedätte tämä. Sanotaan, että Juudas meni ja hertti itsensä. Mennä ja tee sinä samoin. Minkä teet, tee se pian. Tämmöisiä oppeja Raamatusta saadaan. Mutta apostolien, niin vielä tästä, että onko kaikki Raamatun osat yhtä arvokkaita. No kaikki Raamatun kirjat, mitä siellä on, ne on Jumalan ilmoitusta ja ne on jossakin vaiheessa ollut tärkeitä. Ja tietenkin meillekin ne kertoo Jumalan tästä ilmoituksen kehittymisestä. Mutta ihan suoraan sanon, että ei meille tänä päivänä kaikki osat ole yhtä tärkeitä. Jos sä vertaat vaikka, jos sanot, että sun pitäisi jättää vaikka yksi kirja Raamatusta pois, se nyt vaan pitäisi jättää, niin jätätkö sä silloin roomalaiskirjeen vai jätätkö jonkun Sefanian kirjan tai Opatian? Oletko koskaan lukenutkaan? Ne on tärkeitä, ne on Raamattuun pantuja, niillä on oma merkityksensä siellä, mutta kun pannaan tärkeysjärjestykseen, niin kyllä siellä osa on niin kuin meille tänä päivänä tärkeämpää kuin joku toinen. Ja apostolien ja Uuden testamentin kirjoittajien tapa oli tulkita kirjoituksia Kristus-tapahtuman valossa.
kaikilla meni suu ymmyrkäiseksi, kun mä sanon hienon käsitteen Kristus-tapahtuma. Minä itsekin vasta opin tämän ja mä alan käyttää sitä. Se tarkoittaa ihan lyhyesti sanottuna Kristus-tapahtuma, hän ei ihmiseksi tuloa, syntymää, toimintaa, kuolemaa, ylösnousemusta, taivaaseen astumista, hengen vuodatusta. Se on niin kuin tämä Kristus-tapahtuma, niin lyhyesti sanottuna. Jos haluat vaikuttaa seuraavan kerran fiksulta jossakin keskustelussa, niin puhu Kristus-tapahtumasta. Eli Kristuksesta tuli uusi auktoriteetti suhteessa myös Vanhan testamentin kirjoituksiin näille Uuden testamentin kirjoittajille ja apostoleille. Kristuksesta tuli uusi auktoriteetti. Siihen mennessähän Vanhaa testamenttia oli kopioitu kirjaimen tarkkuudella. Jos tuli pieni virhe, niin koko kirja nakattiin menemään ja kirjoitettiin uudestaan, kun oli pilkku tullut väärään kohti. Se oli semmoinen auktoriteetti ja sillä oli tehtävänsä. Kristukseen asti se piti tapahtua näin. Mutta sitten heille tuli uusi auktoriteetti, tuli Kristus, joka sanoi, että te olette kuulleet sanotuksi, mutta minä sanon teille. Te olette kuulleet sanotuksi, mutta minä sanon teille. Ja niin. Eli minun oma tulkintani lähtee myöskin tästä kohdasta näin. Eli se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että Uuden testamentin tulkinta Vanhasta testamentista on luotettava. Kun sä näet jonkun lainauksen Uudessa testamentissa, saattaa olla yllättävä ja oudonkin tuntuneen, mutta sä voit yksinkertaisesti luottaa siihen, että se on Kristuksen apostolien niinkö seulan läpi mennyt. Vaikka he kaikki apostoleja, jotka kirjoitti, Luukas ja muut, mutta ne on kahtoneet ne ja alkuseurakunta yhdessä on päättänyt, mikä kuuluu Uuteen testamenttiin ja mikä ei. Tämä on kuningaskunnan teologia, se on liittoteologia, se on jäännösteologia. Parhaat perustelut tälle oikeastaan löytyy, tai yksi semmoinen parhaimmista perustelusta löytyy myöskin sieltä Efesolaiskirjeestä. Puhutaan nimittäin Kristuksen salaisuudesta. Me jo tuossa puhuttiin sitä, kuinka hän on tämän vihollisuuden muurin, hän on purkanut, ja kuinka nyt uskovat muodostamat tämän yhden ruumiin, yhden Jumalan kansan. Ja Paavalin mukaan tämä asia oli hänen aikansa asti ollut suuri salaisuus. Vanhan testamentin profeetat eivät tätä vielä olleet käsittäneet. He puhuvat kaiken vaan sen oman kansallisten raamien sisällä. Kaikki ikään kuin tapahtui Israelille ja näin. Mutta sitten Paavali sanoo näin, tätä salaisuutta ei ole menneiden sukupolvien aikana ihmisten tietoon annettu. Tämä on siis Efesolaisille luku 3, jakeesta 2, jakeeseen 7. En tiedä, se ei varmaan, jos kameran kautta tätä kahto, niin ei nuo raamatun kohdat näy, mutta siis Efesolaiskirjan 3. luvussa. Niin kuin se nyt on hengessä ilmoitettu hänen pyhille apostoleille ja profeetoille, myös pakanat ovat meidän kanssamme perillisiä, samaa ruumista ja osallisia lupaukseen Kristuksessa Jeesuksessa evankeliumin kautta. 9.2. kääntää tämän, että myös muihin kansoihin kuuluvilla on sama oikeus perintöön kuin juutalaisillakin. Kun Jeesus oli täällä maan päällä, niin hän sanoi silloin oppilaille, että hän kyseli kaikenlaista, niin Jeesus sanoi, että mulla on vielä paljon, kuulkaa, sanottavaa teille, mutta te ette vaan pysty vielä kantamaan sitä. Yksinkertaisesti mun täytyy niin kuin pistää vaan yksi herne kerrallaan siihen pulloon, muuten ei sinne osu yhtään. Tämä oli Jeesuksen opetustapa ja koulutustapa. Ja sitten hän paljasti näitä asioita Paavalille ja myöskin muille opetuslapsille myöhemmin. Galatalaisille 3.16 sanotaan näin. Lupaukset siis lausuttiin Abrahamille ja hänen siemenelleen. Hän ei sano ja siemenille ikään kuin monesta, vaan niin kuin yhdestä. Ja siemenellesi, joka on Kristus. Ja sitten myöhemmin. Jos te siis olette Kristuksen omia, te olette Abrahamin siementä perillisiä lupauksen mukaan.
Tämä kirja, minun kirja siis kertoo justiin tästä. Tämä minun kirjan pointti on, taisin jo sanoa, mutta 4 lupausta Abrahamille, ja mä katson oikeastaan Raamatun läpi, miten nämä 4 lupausta Abrahamille toteutuu ensinnä siellä Israelin kansan elämässä, miten sitten Uuden liiton aikana, ja mikä on niiden lopullinen täyttymys. Me istutaan joskus Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin kanssa samassa pöydässä. Halleluja. Monet tulevat idästä ja lännestä ja mistä milloinkin ja aterioitsevat yhdessä näiden henkilöiden kanssa samassa pöydässä. Se on aika valtava juttu. Kytke pistorasi. Joo. Elikkä apostolit, ne alkoivat tulkita vanhan testamentin kirjoituksia radikaalisti tästä Kristuksen salaisuudesta käsin. Ja ne näkyvät meille nyt Uuden testamentin kirjoituksina. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että monet vanhan testamentin lupaukset, jotka näyttävät tarkoittavan vain Israelin kansaa, tarkoittavat tämän salaisuuden kautta luettuna myöskin meitä uskoon tulleita pakanoita. Tätä tarkoittaa käytännössä, että me luetaan niin kuin Kristuksen kautta vanhaa testamenttia. Niin kuin nyt on tuossa tullut esimerkiksi Abrahamin lapset. Jos unohdat Uuden testamentin ja katot vanhasta, ketkä on Abrahamin lapsia, niin ne oli vain Abrahamin lihalliset jälkeläiset. Haagarin kanssa syntyi Ismail. Se ei ollut perillinen. Hän oli pakana. Ei ollut lupauksen lapsi. Mutta me ollaan lupauksen lapsia, kun me uskotaan Jeesukseen. Ja niin kuin oli puhe, että tämä Israelin kansalaisoikeus on myöskin meillä pakana uskovilla. No sitten siellä puhutaan, että meillä on, me uskovat, me ollaan kuninkaallista papistoa, pyhää heimoa, valittua sukua, omaisuus kansaa. Nämä nimitykset annettiin Israelin kansalle erämaassa, kun siellä Siinalla tehtiin tämä liitto. Te olette minun kuninkaallinen papistoni ja pyhä heimoni. Joku on jossakin sanonut, että, tai on väitetty vastaan, että Israel ei missään Uudessa testamentissa tarkoita mitään muuta kuin etnistä Israelia. No, Israelin kansalaisoikeus on myöskin pakanoilla ihan selvästi sanottu. Ja sitten kaikki nämä määritteet, joita siellä vanhassa testamentissa annetaan, on annettu Israelin kansalle. Juuri nämä, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, valittu suku, omaisuus, kansa, ne koskee nyt meitäkin. Ne ikään kuin periytyy sieltä vanhasta liitosta myöskin meille. Ne laajenee, kun tullaan vanhasta uuteen, käsittämään myöskin sinua ja minua. Tämähän se on Raamatussa parasta, kun ei se jää vaan niin kuin teoriaksi, vaan se koskettaa minua ja sinuakin. Halleluja. No sitten siellä on, jos vielä tästä kirjaimellisestä Raamatun tulkinnasta puhutaan, niin esimerkiksi tuolla dispensationalismissa siellä on joitakin kohtia väännetty niin kuin sillä tavalla, voisi sanoa, että eräällä tavalla kieroon. Esimerkiksi Danielin 70 vuosiviikkoa. Siitä on tehty semmoinen profeetia tai ennustus, joka mukaan kertookin antikristuksesta eikä Kristuksesta. Mutta sen tarkkaan selvityksen katsoa minun kirjani liitteestä lopusta. Minä nyt vaan pikkusen tässä viittaa siihen. Siellä sanotaan 383 käännöksestä, tämä joku henkilö tekee sitten liiton raskaaksi ja ikään kuin pettää, niin se ymmärretään, että tuleva antikristus jossakin tekee liiton Israelin kanssa sitten pettää heidät. No oikea tulkinta, että ei siinä antikristus mitään liittoa tee, vaan siinä Kristus, kun tekee liiton, niin hän vahvistaa liiton. Kun hän tuli, niin hän ristin kuolemallaan vahvisti, voi sanoa, että kaikki liitot, mitä on tullut siihen asti. Siis Uudessa liitossa on kaikkien näiden vanhojen liittojen piirteitä, mitä on ollut. Esimerkiksi liitto Abrahamin kanssa. No me ollaan nyt Abrahamin lapsia.
Eikö niin? No sitten Daavidin liitto. Aina on kuningas hänen suvustaan istuu valtaistuimella. No tämä kuningas on myöskin meidän kuninkaamme, hän on Jeesus. Taikka sitten liitto Siinailla, justiin nämä äsken nämä nimitykset, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, me ollaan nyt niitä. Uudessa liitossa se täyttää kaikki nämä vanhan liiton, sanoisinko, merkitykset. Oikeastaan voidaan puhua vain yhdestä liitosta, joka on saanut tässä vuosituhansien aikana eri nimityksiä, jossa Jumala vaan on näiden liittojen kautta lähestynyt ihmistä. Ja uudessa liitossa tulee sitten niin lähelle, että hän on tullut sinun ja minun asumaan. Halleluja. Täsköhän meidän pitäisi se kahvitunti tässä vaiheessa. Tehdään sillä tavalla, että pidetään, onko se puolen tunnin kahvitunti? Pidetään, joo. Sen suhteen jotakin. Eli nyt kun mennään tuonne kahville, niin mä haluaisin sanoa sen, että nyt kun meillä ei ole mitään osallistumismaksua ollut tähän seminaariin, vaan täällä on ihan vapaasti saa olla mukana ilman maksua, niin me annetaan nyt mahdollisuus vapaaehtoisesti sun antaa lahjoitus. Ja ihan suosituksena mä voisin kertoa, että kun tämmöisiä seminaaria pidetään, niin joku 30 on ihan semmoinen aika pieni summa seminaarista, mutta se ei ole nyt maksu, että se pitää maksaa se 30, vaan jos sulla on tiukkaa, niin anna sen, mitä sä haluat antaa, tai sitten jos sulla ei ole niin tiukkaa, niin sä voit antaa vähän enemmän, niin se kompensoituu sitten niin, että